Se olisi uutta video sitten. Ja nyt olisi sellainen niinku 700 seuraa. Ja tänään me käydään vähän erilaisissa paikoissa kuin yleensä. Tai en mä tiedä onko nämä erilaisia paikkoja, mutta me ollaan saatu jo 800 tilaajaa, vaikka tää on 700 tilaajan spessuvideo, mutta kiitos kaikille, jotka on tilannut jo mun kanavan. Ja siis tää video aloiteltais taas tuttuun tapaan pumptrackilla. Ollaan hetki ja sitten lähdetään jonnekin päin. Oha. Ui juma! Nyt oli muuten iso hyppy. Ja nyt mennään vetää yhdet rappuset täällä. Aika kivan kokoiset. Joo, nyt vedetään tällaiset rappuset. On siitä hetki kun viimeksi vedin. Piti jännittää koko ajan. Mennään keskuskoululle. Missä siellä? Onks bäkkäri? Ja keulalla siinä. Hyvä. Se on vetää mun pyörä. Alkaa. Joo. Mennään taas karkuun reiluun. Joo, keitisvideo. Uijuma keulaa suojat. Eli ollaan menossa keskuskoululle tekee jotain mielenkiintoista. Onkohan niillä edes muuten koulu loppunut? Pitäis olla, kello on 4. Ei vissiin. Juu, nyt mennään tekee jotain Eeron keulamasiinaa. Ei kyllä mitään hajua, mitä se on. Me seiso. Me seiso takarenkaalla. Takarenkaalla. Se on hieno keulamasiina. Mennäänkö karuselliparkkihalliin? Joo. Ja nyt ollaan menossa siis parkkihalliin. Juu. Kun katselu kertaa tälle videolle, niin tulee seuraavaksi videoksi skuuttivideo. Uijum! Pitäisikö koittaa vetää selälteen parkkihallista? Nyt vedetään iso ja hieno hyppy ennen parkkihallia. Siitä se lähtee. Ui! Taas kerran parkkihalliin. Olen varmaan sanottu 20 kertaa. Joo. Joo. Sutii hyvin. Vedetäänkö mä käyn kekee? Joo, nyt lähdetään pois. Ei enää jaksa olla täällä. Ollaan oltu jo tarpeeksi kauan täällä. Ujuma vauhtiputinen. Kato, toivottavasti näkyy kamera.
umpille. Kai on sit pakko. Kai on pakko. Opetellaan kohta video. Opetellaan kohta video. Vedetään vielä kerta se kävi. Vähän jäi vaan jo ihan sama. Joo, nyt oltais lopettelemassa tätä videoa, tää video, ja jos tykkäsit videosta, niin tietenkin tehdä videolle tykkäys ja nähdään ensi videossa, moro!